Moi, mun nimi on Hanna ja täällä mä olen terassilla. Ja mulla tuli semmoinen fiilis, että mä haluan jakaa teille erilaisia ihmisiä ja tyyppejä ja kanavia somesta, jotka tekee sellaista sisältöä, josta tulee hyvä fiilis. Mä oon kerännyt tällaista niinku suosikkityyppien listaa jo, älä tule tänne. Mä oon kerännyt tällaista suosikkityyppien listaa jo vähän pidempään. Ja siis nämä on yksinkertaisesti vaan tyyppejä, joiden niinku sisältöä tai niinku niitä ihmisiä, niin niitä on vaan siis niin kiva seurata, että niistä tulee niinku aina tosi hyvä fiilis. Ja tavallaan mä itekin ehkä tavoittelen tollasta. Mä en kyllä ole läheskään sellainen, mutta nämä on ihmisiä ja kanavia ja joku on avannut prätkäkauden, josta siis vaan ihan tosi yksinkertaisesti tulee tosi hyvä fiilis. No tää on ainoa, joka on Twitterissä, mutta sellainen kuin Seppo Koira. Siis joku ylläpitää sellaisen Lassie, onko se Lassie? Kollie koiran, mikä Lassie on, niin sen näköisen koiran niin Twitter-tiliä, jossa se twiittailee kuvia Seposta hauskoilla kuvateksteillä. Siis niistä tulee ihan käsittämättömän hyvä fiilis. Sen takia, että se koira on helvetin söpö ja yleensä ne niin kommelluksetkin on tosi hauskoja. Sitten tulee muutama YouTube-tyyppi. Sarah Dietschy rhymes with Peachy. Sarah on tubettaja, joka asuu Nykissä ja tietää tosi paljon tekniikasta ja niinku kameroista ylipäätänsä ja tekee sitä sellaisen niinku tekniikan kautta. Ja siis se on vaan jotenkin niinku tosi sellainen positiivinen tyyppi ja se niinku hakee kaiken posin kautta. Se on tosi samantyylinen ihmisenä kuin esimerkiksi Casey Neistat. Ja siis senkin videoista tulee vaan jotenkin tosi hyvä fiilis. Ja sen niinku kaikki sisältö on tosi laadukasta ja se niinku color gradaus on niinku ihan niinku vittu on point. Se on tosi siistiä. Sitten semmonen kuin DSLR Guide, eli siis esimerkiksi se kamera, siis DSLR on Digital Style Resolution, joku siis tää DSLR Guide, niin sen takana on sellainen jäbä, jolla on siis varmaan maailman rauhoittavin ääni ja rauhoittavin puhetyyli. Ja se tekee sellaisia niinku tavallaan ohjevideoita, joita on siis tosi kiva katsoa. Ne on tosi kauniisti tehtyjä ja niistä tulee sellainen olo, että ei vitsi, että on kiva oppia tästä, eikä sellainen, että no vittu kun mun täytyy nyt katsoa tota saatana opetusvideoa, kun mä en vittu osannut tehdä tätä simppeliä asiaa. Ja vaikka ne onkin opetusvideoita, niin niistäkin tulee jotenkin niistä tulee tosi seesteinen olo, koska sen niin niistä videoista tulee tosi seesteinen olo. Sitten yksi Snapchatista. Semmonen kuin Anja Kopian. Se palkittiin Shorty Awardsissa muistaakseni vuoden Snapchattajaksi. Ja se tekee niinku sisältöä sillä se on mun mielestä niinku oikeesti ammatiltaan Snapchattaja. Okei, kyllä se vissiin tekee videoita tai jotain muuta, mutta siis mä tekee sisältöä, joka on siis oikeesti tosi kiinnostavaa. Sillä on niinku aina jotain twistejä sen snappeissa. Se niinku oikeesti tekee sit taidetta. Ja se on ihan sairaan siistiä. Snappaa harvoin, mutta silloin kun se snappaa, niin se sisältö on tosi kultaa. No, sitten päästään Instagramin pariin. Ensimmäisenä on tyyppi kuin Anna Laulumaa. Mä aloin seuraamaan Annaa joku about ehkä vuosi sitten IG:ssä. Jotenkin siis siinä on sellainen niinku semmonen niinku boheemi hippityttö, joka haluaa tehdä maailmasta paremman paikan ja sä haluaisit olla pitämättä siitä ihmisestä, koska sä oot niin kateellinen siitä, että sä et voi itse vaikuttaa niin seesteiseltä ja niin onnelliselta ja niinku itsensä kanssa balanssissa olevalta, mutta sä et vaan voi, koska se tyyppi vaikuttaa niin ihanalta. En ole koskaan tavannut ketään näistä ihmisistä, mutta niinku kaikki nämä vibat tulee vaan sosiaalisten medioiden perusteella. Ja siis täältä Annalta tuli biisi tossa pari kuukautta sitten, joka sekin on tosi samanlainen sellainen elämän onnellinen. Annan niinku IG:stä, kaikista niistä kuvista tulee vaan jotenkin tosi ihana fiilis. Seuraavana on Timo Wilderness, joka tubettaa, tekee kioskille videoita ja se on semmonen niinku perussuomalainen jäbä, mut joka tekee kaiken tosi kiinnostavasti. Siis se teki videon esimerkiksi niinku suopainista. Ihan vaan vaikuttaa ihan vitu hyvältä jäbältä. Ja sen videot on tosi taitavasti tehtyjä. Se onnistuu kuvaamaan niin kuin arkipäiväisiäkin asioita jotenkin tosi niin kuin kiinnostavalla tavalla. Ja se on tosi rohkea. Se esimerkiksi teki sellaisen niin kuin naapurihaasteen, jossa täytyy mennä juttelemaan naapureille ja sitten se päätyy esimerkiksi avontuimaan yhden niistä naapureista kanssa. Todella vaihtelevaa ja virkistävää. Seuraavaksi on vuorossa Sam Evans. Sam Evans on aussi, tubettaja, valokuvaa ja Instagrammaa ja tätä perusshittia. Mut se on vaan siis,
Se on tosi sellainen niinku rempsee jävä. Et seurasit sit siis se videot on ensinnäkin siis tosi laadukkaita, tekee sellaisia adventure mode videoita ja matkustaa ympäri maailmaa niiden perässä. Ja siellä on vissiin kumppanuus jonkun GoPron kaa. Ja se tekee IG:ssä esimerkiksi sen IG-storeissa sellaisia niinku esittelyitä, että miten se vaikka editoi sen videoita ja miten se niinku aloittaa sen prosessin alusta loppuun asti. Ja ne on tosi hyödyllisiä, se osaa tehdä ne myös jotenkin kiinnostavasti ja se, että se on komea ja se on se aussi-aksentti, niin ei myöskään niinku hirveästi haittaa tätä asiaa. Juhani Sargleb menee tähän samaan kategoriaan tämän Samin kanssa. Se on virolainen ja matkustelee ympäri maailmaa tyttöystävänsä kanssa, valokuvaa, videokuvaa, tekee YouTube-videoita. YouTube-videot ei ole ihan niin hyviä, mutta sen niinku IG-kuvat ja siis valokuvat ylipäätänsä on tosi kauniita. Niistä tulee, no sellainen tosi perusreissu IG, mutta kun se on niin läheltä kuin Virosta, niin sit niistä tulee sellainen tunnelma, että ei vitsi, että kun sekin pystyy tohon, niin ehkä mäkin jonain päivänä pystyn. IG-tili kuin Visual Rev. Tämän Visual Rev-tilin takana on semmonen jäbä kuin Dean Tucker, joka asuu Etelä-Afrikassa, tekee YouTube-videoita. Ja se on launchannut sellaisen niinku konseptin, että kuvaa niinku päivän aikana videoita ja koostaa niistä videoista niinku IG-storyin sopivan sisällön. Eli siis sen niinku IG-storit on tavallaan niinku mini-vlogeja, mutta se kestää maksimissaan sen 30 sekuntia. Mutta se niinku oikeasti editoinnin ja sisällön määrä, mitä siihen 30 sekuntiin mahtuu, ja se on tehnyt siitä tosi kiinnostavaa. Siis ne on niinku ihan käsittämättömän upeita. Käykää katsoa yksikin niistä, niin ymmärrätte. Siis ihan vitun hienoja. Tämäkin löytyy Instagramista. Piero Perse, postit-lapputaidetta. Jokainen niistä on helvetin hauska, ihan liian realistinen, ja sä haluat tääkää kaikki sun kaverit niihin. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, Jodel-kanava nimeltään Kyösti. Kyösti on helvetin soma koira, rodultaan Götti, eli Länsi-Götanmaan seisoja, paimenkoira, joku tällainen. Siis se on ihan vitun käsittämättömän söpö. Ja sitten se omistaja postaa siitä kuvia, päivittää jotain 10 kuvaa. Siis se koira on vaan niin käsittämättömän söpö, että niistä ei, siis aina kun mä selaan niitä kuvia, niin mulle tulee hyvä mieli. Siis mä toivon, että näillä tileillä on sama vaikutus teihin, kun niillä on muhun. Eli niistä tulee hyvä mieli ja niistä tulee onnelliseksi. Ja ne tuo jotain sellaista ehkä positiivisuutta teidän elämään, jos teitä yhtään kiinnostaa. Jos se ei kiinnosta, niin sitten ei kiinnosta. Mutta jos teiltä löytyy jotain tällaisia onnellisuutta ja hyviä viboja tuovia tilejä, niin hei, kertokaa niitä mulle. Mä otan niitä mielelläni vastaan, koska koskaan ei voi olla tarpeeksi sisältöä, joka tekee hyvän mielen. Kiva kun katoitte, tiedätte kyllä.